No niin, tässäpä se on semmoinen peli, mitä ei moni poika eikä varmaan tyttökään ole nähnyt ainakaan joka päivä. Eli kysymyksessähän on Fat Bike, mutta totutusta poiketen, niin tässä ei ole sähkömoottori, vaan perinteinen hiilivetymoottori, eli polkupyöräapumoottori tuossa pyörän keskellä. Pyörähän on tosiaan itse tehty ja ihan täysin. Eli pientä hitsausta ja ruuvausta ja kettingit paikalle ja menoksi. No, ehkä vähän enemmän. Takapyörä on modifioitu sähköpyörän keskiöstä. Ja tosiaan hitsaamista on joutunut tekemään ja muutakin pientä askaretta, paskaretta. Pyörähän on otettu siinä mielessä, että se on lääkettä tämmöiseen arkisen ankeuden torjuntaan. Ja kyllä täytyy sanoa, että paatuneenkin motoristi, tai oikeastaan jokainen muukin, joka tämän näkee, niin suu vetäytyy hymyväkisinkin. Sille ei mitään voi. Mutta oikeastaan nyt loppuu parranpärinä tähän ja katsotaan pyörää sitten tosi toimissa.